Splish, splish. Splish. Kaboom! Ai. Olisiko silloin? Se on varmaan tää vas. Ihan varmaan tää vas. Ei oo varmaan kaikki niinku pystysuunnassa. Ei varppina oo kaikki pystysuunnassa. Vai olisiko siellä kaikki pysty? No onhan se pystysuunnassa. Splish. Nythän mä keksin, jos mä heitän sen ton. Ei jaksa tää peliä. On varmaan Tinkimiestä niin hyvä peli. Joo, mä tatuoin ton patsaan mun munaa saateli. Jeps, oli niin hyvä peli. Nyt loppu hakku. Mitä mä nyt tällä kusilukilla teen? Niitä... Kuoliks se kusil? Noi kusinen lokki sun. Joo, laita vaan munaa suuhun, niin lokki tulee vetää sua perseeseen. Jeps. Hyvä video. Ei, nyt ne tulee kaikki tän. No ei saakeli pitänyt laittaa. Kusinen lokki. Onneseekon. Miksei tää lokki voi mennä sinne? Tyhmä lokki. Huku sit. No! Mä haluu olla enää lokki. Opeta. Opeta! No niin! Halu olla lokki. No niin. Se on rahaa. Se on saketos. Katso, tänne on ilmestynyt Eli mä joudun jatkaa tätä peliä, kun tapahtui jotain muutakin kuin se Piece of Heart. Et saatanaa vedä. Siis ne pelit on Nessille Gold Medal Challenge 92. Ja vaan paska Treasure Chart. Ei siitäkään ollut mitään hyötyä. Ja Pleikka 1 International Track and Field. Kun siinä mulla alkaa iho lähteä, niin kun mä näytän tee keskisormi, mutta iho alkaa lähteä tosta irti, kun rämpyttää niin kovaa tosta kyseisestä sormesta. Kattokaa, että niinku iho alkaa lähteä tosta tolleen. 18! Mitä röstöä tämä on? No, mut sä saat nopa. Voimia Tinkki. Tämä tungeessa on nopan kohdat sun perseesi. Oho. Teknisesti jos kaikki juoksee vaan ylöspäin, niin me ei voida hävitä. Teknisesti jos kaikki juoksee vaan ylöspäin.
Onko? Onko noin? No kaikki alkaa eri kohdista, niin... Mä louta Sage. Sage on kyllä semmonen, siihen kannattaa luottaa. Jos mä hävitän tää peli, niin se sitten mehkaa taas tekee porukalla. Ja mulle. Mä juon sen puolesta, jos mulla olisi alpilainen kaljan. Suki, sun pitäis vissiin osua meihin. Suki! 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 No kyllä me otetaan varppi tähän. Varppina! Kannattaa juttumaan ykkösenä tässä pelissä. Oho! Eihän pääse vielä vittu tähelle. Ja nyt tästä vähintään 8. Kakkonen. Niin mihin Tinkki sun tähet lähtee nyt? Voi. Minkä tähän? Saat 3 markkaa valuikin. Jos tää nyt nussii mua perseeseen, niin mä oikeesti vedän sutin tuosta viinaa. Voitko antaa mulle tähtiä Sukilta, kiitos. Jos mä menetään oikeesti tähän tästä, niin... Ei tarvis Tinkiltä antaa tähtiä. Älä anna tähtiä Tinkiltä, mulle antaa 1 homma. Älä! No missä se semmonen 3 markkaa. Jossi on apinan jälkeen. Joo, apinan jälkeen. Mitä jos 3 markkaa sinne päin? Ketkä oikeesti taktikoita? Hetkoone. Taktisti apina. Apina antaa 3 markkaa Pirrolle. Heippa Tinkki. Heippa Tinkki. Mä oon ehkä Tinkki. Oi, Tinkki! Kyllä! Pistä Tinkki nyrkki tohon. Nyrkki. Cheers! No otetaanko? No otetaan. Pistetään nyrkit tohon. Noin. Ja sitten otetaan vielä hörpyt siihen. No otetaan hörppi. Otetaan. Tuhlaan kunneeksi 1 hörpit. Me oltiin niin hyviä kyllä, et... Joo, ei me olla kännissä kuitenkaan, niinku jeps. Ei. Kuka tää nyt kännissä ois? Kiitos Kalasage. Kiitos Atripsykoosi. Telvästream ei oo ikinä ollut tällä kanavalla. No. Pääsis tästä tonne asti. Laskeudu! No! Koska toi Zelda opetaan vaikka tähtää. No joo, ole sinä hiljaa. Kilvä kautta minä auta mitään. Et enää ikinä kilvää. Hakkaa mut siitä. No hyvin käytän kilpeä. Saakelin kusimuukut selvä. Ammuit! Mä hakkaan. Last side, flashing over. Kaveri, hei! Kaveri! En haukotellut. Älä yhtään susku yrit. Haluuks tää tapella? Ei. No mitä sä teet siellä ruohikossa, kun sä oot niin pikku?
The grass goes up my nose and... Ai, se aivasti. Niinku vanhemmat osti korillisen limukkaa. Ei saakeli, siinä oli Pepsi Maxia eikä Pepsi. Mä sitten fiksuna poikana ajattelin, että hetkonen, Pepsi Max on sokeritonta ja Pepsi on sokerillista. Mitä jos mä vaan laitan sinne Pepsi Max pulloon, niin kun itse laitan sokeria sinne, niin siitä tulee Pepsi. Joo, se vähän lähti sitten kuohumaan se vähän se juoma siinä pullosta. Ja siinä mä ajattelin, no eipä anna kuohumaan, niinku kun alkaa kuohua, mä laitoin sen suuhun sen ja sitten suu on täynnä sitä kuohua ja sitten se ei pysy enää, olisi varmaan pitänyt nialastakin sitä tai jotain ja siinä oli pitkin lattioita ja jeps. Hyvin meni sekin homma. Ikävä tunnelma. Oho, jeps. Mä kehtaa ampua, kun on niin paljon omia. Oot sä joku nössö? No vittu, ei tekis mieli kaveria tappaa. Minäpä heitin kavereita naat. No mä. En oo raavi. Mä katon tälleen niinku keskelle suoraan, ei silleen... Voitko mennä siitä blokkaamaan? Voit! Ai tästä voi... Niinhän mä meinasinkin. Jeps. Ei, kyllä mä tos sälille. Sälille! Salilla kuin juoksupyörällä. Juoksupyörällä! Onko mä ollut ikinä edes salilla? Etkoon Elemento tee vielä nyt kaikille kerran. Meidän seikkailuista. Yeah! Tää on varmaan oikea suunta. Mitä tapahtuu?